Arvoisa puhemies, meidän täytyy muistaa, mikä on Euroopan parlamentaarikkojen tehtävä. Me edustamme jäsenmaitamme, me edustamme äänestäjiämme, ja minusta on aivan selvää, että jos luodaan tämmöinen kahden kerroksen malli, että täällä on pieni elitistinen joukko, joka tulee valituksi ilman selkeää omaa äänestäjäkuntaa tai vaalipiiriä, tai jonka vaalipiiri on koko Eurooppa tässä, niin tämä ei ole oikeansuuntainen kehitys. Tämä lisää demokratiavajetta jo entisestään, ja voi sanoa, että tämä on hyvin vaikea perustella tämän tyyppiset muutokset. Euroopan parlamenttien edustajien tehtävä on rakentaa kansalaisten Eurooppaa, huolehtia, että ne arvot, demokratia, ihmisoikeudet, mielipiteen vapaus, jotka ovat Euroopan ydin kovaa ydintä, ne voisivat vahvistua. Ja parhaiten se tapahtuu sillä tavalla, että meillä on tällainen suhteellinen vaalitapa, meillä on selkeä yhteys meidän äänestäjäkuntaan. Ja sen vuoksi itse vastustan tämän tyyppistä ajatusta. Minusta ei ole nyt tämän uudistuksen aika, vaan meidän pitäisi löytää enemmän välineitä siihen, millä tavalla kansalaiset ja päätöksentekijät paremmin vielä voivat kohdata toisensa ja pitää voimakkaammin yhteyttä. Kiitoksia.